Huomenta! Kuvauskeikalle ollaan menossa kohti Pieksämäkeä. Jossain Lahden kohdalla ollaan ja iso hallityömaa on kohteena. Työmaat on seurannut tommosen vuoden päivät. Nyt rupeaa olemaan halli kohta valmis. Loppukuvauksia mennään tekemään, että katsotaan mitä saadaan aikaiseksi taas. Palataan. Kuvauskeikka tuli hoidettua. Saatiin kuvattua Pieksämäellä kaikki mitä pitää. Otettiin normivideo ja sitten otettiin vähän ilmakuvaa ja nyt kun tultiin tänne takaisin kotipajalle, täällä alkaa sitten materiaalin editointi ja sitten jossain vaiheessa päivitän sen asiakkaan kotisivuille. Sieltä se voi käydä sitten katsomassa valmiin tuotoksen peterakentaa.fi.